Hola, me alas en mi oyón, lo que se terve tulo uuden video pari. Tää video aiheena on, että missä on Niilo 22. Kukaan ei tiedä, mihin Niilo 22 on hävinnyt. En minä aina tiedä, että mihin on Niilo 22 hävinnyt. Joku väittää, että Niilo olisi kesälomalla. Et sen takia ei olisi videoita tullut, mut niin. Missä on Niilo 22? Mä törmäsin jo TikTok-video, missä jo oli maininnut, että ne olis halunnut kauan sitten lahjoittaa sähköpotkulauta Niilolle, mut ne jo, nekin ihmettelee, että missä on Niilo 22. Yhäkin Niilo vaan lopettanut videoiden latailun YouTubeen. Ei ole latannut 2 viikkoa. Joo. Viimeksi on joku vanha video julkaistu, mutta siitä ei sen enempää. Ja viimeisen video on, että kiitos synttärilahjasta. Missä on Niilo? Mä kaipasin Niilon uusia videoita. En tiedä, missä on herra, mestari, tempelän mestari. Joo. Mut joo. Kai Niilo tekee jossain vaiheessa videon. En niin. Mutta mä vaan ihmettelen, missä on Niilo 22. Et mihin mestari on hävinnyt. Sitä ei kukaan tiedä. Mutta joo, se on moro. Tilaa kanavaa, jon tuloks, ei mun mitään muuta.